Tää on taksivene nimeltä Leo ja nimi tulee oman isäni mukaan. Ja hän oli kova harrastaa veneilyä ja niin kuin itsekin tuossa meripelastusseurassa mukaan. Tämä alus on rakennettu tuolla PG Maidillä ja tässä on Scanian V8 14 litrainen marikkone ja ZF-vaihelaatikko ja Rolls Roycen 410S vesijentti. Ohjauspuoli, niin se on ihan hydraaliohjaus, mutta sitten siinä on lisänä vielä tuommoinen sähköinen joystick, mitä pystyy manoveerata tuossa satamissa aika mukavasti. Maksimivauhti, tällä on noin 35 solmua, mutta tuommoinen mukava matkavauhti on 20 solmua. Tankkarin matka kestää noin puoli tuntia. Meidän kautta saa myös noita catering palveluja tonne saareen. Eli koko paketti, sauna, ruoka ja kyyti onnistuu myös. Se on katsastettu 20 ja miehistö on sitten 2. Ja ajetaan Zermansholmeni tankkar. Ja tässä näitä lähialueita, ykkösmerialueita.